Kilpailijoita tähän. Mikä tämä on tämä auto? Tämä on Iisalmesta, Pörsänmäeltä. Eli Jaakko Sepon kotikuntista, minkä näin on. Siinä robotin auto. No niin, läskit kyytiin sinne vaan. Robotti kato niin hymyilee, sillä vaan istuu niin muikkeena. Kato palannut nahka on miehellä jo. Mies vaan kahtelee, että jumalauta, on se hienoa kun opistaa amoauto. Ajelee vaan kesättää, eikä tunnu missään. No niin, ja täällä on myyntiauto tästä, jos on kelläkin rahaa, niin tästä saa erittäin edullisesti. Isolla rahalla. Ai minä tonnin sanoin, että tonnin saat niin jätä pihaan. Naiseni on napakympi. Ei lähde, jätä mulle telttaan tuo. Me tuunataan illalla. Kättä housuun ja pannaan Facebookiin. Naiseni on napakympi. Onko? On. Se on napakymppi. Eli sinunhan pitää vähän niin laulaa, että Lilli on napakymppi. Joo. Hiattomat. Joo. Voima puhuu nyt kyllä pörisee. Siihen malliin, että no niin, läskit takapenkille vaan nukkumaan ja Lyysin sisustus on aika hyvässä kunnossa. Ei oo tupakoitu tämä auto sitten. Tää on niinku semmoista. Hyvin meni Ali. No niin, ja servelaatio saatu myös katostulille, kato ja ministeri Pekkarinen ei oo kato etunenänsä siellä. Muista! Ihan! No niin, läski maha sisään, älkää hengittäkö. Helposti meni vielä, parille. Ottiko kiinni? Otti kiinni. On perkele sevyssä kyllä korkeita tullut, siitä pitäisikö sitä vähän sopata? Onko rälläkkä? On, mulla rälläkkä takakontista löytyy. No niin, US Ransbreakeri tulee täältä Suomen turva NATO-joukkueen oma auto. Eli kaikki NATO-ihmiset kyytiin. Läskijät. 120 on nyt korkeus, millä mennään tällä hetkellä. Läskit kyytiin ja läskiä on jo pari hemmua sillä kyydissä. Näyttäisi ainakin sille, että on todella ylipainoisia kaveria. Kannattaisi harkita painopartioiden ohjelmaa. No se oli vitsi hei. No niin, lisää läskiä kyytiin, löytyykö niitä? Vai mennäänkö näillä? Renkasta vielä ilmat pois saadaan. Helposti kyllä menee tämä korkeus kyllä tällä autolla. Tämä on ollut joka vuosi aika kärkisijoilla. No niin, hyvin menee. Ei mitään hätää on. 10 senttiä on vielä tuohon kattoon. Ei mitään hätää on. Aina vaan mennä hanaa vaan. No niin, nyt sitten näyttelyautolla täällä on renkasta pudotettu painetta ja läskiä kyytiin lisää. Löytyykö sitä Saarijärveltä pari läskiä jätkää vai pitääkö meidän omasta porukasta laittaa? No niin, helposti menee, ei mitään hätää ole vielä. Todella helposti, ei mitään ongelmaa ole. Voisin veikata, että Kopakattosten sarjassa aika kovassa istussa tässä. No niin, ja sieltä avoauteen aatelija. Juhan Koskeltako on? Kuopiosta kulma. Pojat korjaa heti. Kaikki läskit kyytiin. Helposti meni 122. Mistä tämä auto oli? Mä en yleensä selvinnyt tämän. Iisalmi. Rock and Roll Band. Tää on pääesiintyjä täällä. Rock and Roll. Heviä, saatana. Heviä kun soittaa, niin ei häviä. No niin, siitä meni, hyvin meni. Läskit vielä alas sitä takakontilta, niin paljon pulo pois, hyvä. Helposti meni. No niin, ja robotti on täällä taas, kato esistelee atleettista kehoa täällä. Atletti, vai oliko se kotletti mahdollisesti? No, ehkä se oli kurssi, mutta siitä lähdetään. Ei tarvitse vielä sitä renkasta puottaa hirveästi painetta, niin hyvin menee.
Erittäin hyvin menee. 122 on tällä hetkellä. Menee vielä ihan 120 korjaan. Helposti menee. Ja täällä tulee myyntiauto. Tonni tarjottu. Jätä pihaan. Tonni on tasaraha. Tonnilla kajahtaa. Kato, Pänni on ruvennut jo etupenkille, kato. Rentoutumaan. No niin, päätä alas ja kättä housuun. Pännihän on Facebookin ystävä, eli käyttää myös kättä housussa ja Facebookissa, niin Vielä menee. Läskit kyytiin, saa tehdä työhakuilmoituksia. Ei kun seuraava automa. Joo. Eli kaikki läskit moparin kyytiin nyt. Moparihan läskien auto. No se oli vitsi. No niin, vieläkö se mistä kierretään? Vielä takapuolella ottaa auto ja... Pieni hetki. No niin, täällä takapuolella onkin tiukka kisa käynnissä. Pysty vastahuusin takana on täällä just menossa parhaillaan, mutta ei se mitään. Hyvin menee. Siitä vaan, autoja eteenpäin. Rekkästä ilmat pois, puukotaan se ilman lisää. Kannattaa laittaa kättä housuun, niin ei mene riippuu siellä. No niin, ja robotti tulee seuraavaksi. No niin, kaikki lähti kyytiin siihen vaan. Osaakin tuli niihin juttuun. Nyt lähdetään niinku menemään niitä kisasuorituksia tässä. Ajan.
Tämä auto on voittanut monena vuonna. Tässä on kyllä niin mahdottoman matalat tämä sydennit. Ei se rohise vielä perkele. Eikö se ole mitään hätää vielä? Vielä on 10 senttiä tuohon tavoitekorkeuteen. Näillä mennään. Päät alas vaan, niin kyllä se siitä ali menee. Ei kun heilahtaa. No niin, huomatkaa. Ja muistakaa sitten se, että rahalla ei saa muuta kuin ruostetta. Se on kova homma. No niin, täällä hitit on kato jo. No niin, Vänni on siellä jo takapenkillä. Ei kun takaluulla. Norjaa. No niin, siitä lähdetään. Kaikki läskin, eikä maha ota kiinni. Hengittäkää sisään. No niin, kaikki matalat, Vänni myös. Elää Vänni retkota. No niin, anna mennä vaan. Anna mennä, menee ali. Vielä meni ali. Puhelin tippu. Hei! Hei, kaveri. Joke vähän otti kiinni. Ai mä oot, se oli sun persestä saatana, mutta se olikin maha. No ei sitä tiedä, kun on nipulleen poika, kato. Oliko se perse vai maha? No eikä se nyt siinä väliä ole. Helposti menee ali vielä siitä, ei mitään hätää. No niin, kisa jatkuu, käy kuumempana. No ton kun annatte, niin heitä vaatteita pois niinkö. Mitenkin se meni? Tietä lisää vaan, peliin vaan. No niin, renkaten tyhjennys on täällä käynnissä näköjään. Jaha, ei kukaan. No, kaikki kyytiin ja tuota. Ainoa se läskejä kiinni. No niin.